Happy spoopy went to everyone in the audience. Halloween, se on aivan kohta täällä, mut mitä? Eikö sulla ole täydellistä pukuideaa eikä rahaa pukuun? Ei hätää. Sen takia mä oon täällä. Mä oon tullut auttaa. Mä oon kehitellyt 7 Halloween asua, jotka ei rasita sun lompakkoa ja jotka tulee takuun varmasti säikäyttää sun friendit niin pahasti, että ne ei halua enää olla sun frendejä sen jälkeen. Joten eiköhän aloiteta. 7 halpaa Spoopy Win asua. Numero 1. Muumio eli Spoopio on yksi vanhimmista kauhuhahmoista. Sen takia se on myös täydellinen Halloween asu. Halpa ja tehokas. Nimittäin tähän asuun sä et tarvii muuta kuin vessapaperia. Mut normaali vessapaperimuumio, whatever, se on tehty jo. Joten mitä sun pitää tehdä on käyttää jo kertaalleen käytettyä vessapaperia. Yeah. Tällä tavoin sä et heitä kallista paperia hukkaan ja sä aiheutat monta kertaa pahemmat säikyt. Ekologista ja helppoa. Numero 2. Mun mielestä, jotta Halloween asu toimii, sen pitää olla jollain tavalla samaistuttava. Ja koska hurrikaanit on tämän vuoden juttu, niin se on täydellinen asu. Ne on pelottavia, arvaamattomia ja tuhoa aiheuttavia. Joten jos sä pukeudut hurrikaaniksi, sä saat takuu varmasti pelästyneitä katseita jokaiselta vastaan tulijalta. Numero 3. Vampyyrit. Ne on ehkä suosituimpia kauhuhahmoja. Niistä on tehty lukemattomia sarjoja, elokuvia ja sarjakuvia. Mut asuna vampyyri on hankala, nimittäin jos sä haluat tekohampaat, niin maksaa aivan jäätävästi, eikä silloinkaan mitään varmuutta siitä, että ne edes pysyy sun hampais kiinni. Tän takia mitä sun pitää tehdä on hankkia viila ja viilaa sun hampaista ite oikein muotoiset. Numero 4. Kuka tahansa Game of Thronesia katton tietää White Walkerit. Niiden valkoinen viileä iho ja kiiluvat siniset silmät nostavat jokaisen katsojan karvat pystyyn. White Walkerit on myös sopivan trendikkäitä ja ajankohtaisia, joten asuina ne on täydellisiä. Joten mitä sun pitää tehdä on asua sun elämän ensimmäiset 25 vuotta sun äitis kellarissa pelaten Minecraftia ja sitten lopulta astuu ulkoilmaan. Numero 5. Halloween on aikaa, milloin sä voit pukeutua miten seksikkäästi sä ite haluut. Mut miksi kaikki asut on vaan naisille? Kyllä miestenkin pitää pystyä pukeutua seksikkäästi. Ja muutenkin vaikka ois asui tarjolla, niin ne maksaa. Tän takia sun pitää tehdä oma. Sun pitää vaan ottaa tavallinen vaatekappale ja leikata siitä mahdollisimman paljon pois. Numero 6. Zombit on vampyyrien ohella vähintään yhtä suosittuja hahmoja. Tän takia zombiasu toimii aina. Mut mitä jos kaikki muutkin haluaa pukeutua zombeiksi, miten sä voitat niitten asut? Ei hätää. Mulla on keino, jolla saat sun asusta muita uskottavamman todella halvalla. Mitä sun pitää tehdä on lavastaa sun oma kuolema ja odottaa oikeaa hetkeä nousta kuolleista. Spoopy. Poika! Poikani, vaikka tiesi maan päällä, on tullut päätökseen. Pysyt sydämessäni silti aina ja ikuisesti. Minä rakastan sinua. Olet nyt paremmassa paikassa. Hyvästi. Ullatus!
Poika? Poika? Ei taas! Numero 7. Ja vielä lopuksi halvin ja vähiten aikaa vievä asu, roskahirviö. 50-luvun kauhuelokuvien inspiroimana. Eli mitä sun tähän asuun pitää tehdä on ei mitään, koska sä oot roskaa. Sä oot pelkkää roskaa. Häpeä. Häpeä. Mutta joo, siinä oli 7 täydellistä ja todella halpaa Halloween-asua teille. Käyttäkää näitä ja mä lupaan, että tuutte antaa teidän kavereille maailman suurimmat säikyt. Mut ei kai siinä oikein hyvää Spoopy Wanii. Me nähdään ensi kerralla, joten siihen asti. Pelästäisikö mä teet? No, ei se mitään. Ei kai siinä sitten muuta kuin, että me nähdään sitten varmaan sitten.